syöttö tulee Jypille ja siinä Jyp pääsee suoraviivaisesti kääntämään. Joonas Nähtinen hakee miltei läpi ajoa ja jostain syystä teksiä käyttää mailansa. Ja siinä tulee itse asiassa sukeltavi, ei vaan hetkinen. Katsotaan nyt kahta jäähyä sillä tuomari Lassi Heikkinen näyttää. Ketkä kaksi lähtevät jäähylle? Kyllä sieltä tulee sekä Jyp että Kalpa rangaistus. Tarkastellaan nyt. Jypiltä lähtee Jarkko Immonen jäähylle ja Kalpalta. Ei vaan sukeltaminen tulee tästä tilanteesta Nähtiselle. Kyllä vain. Teksiä käyttää mailansa ja oikeastaan tässä kohtaa, kun kiekko on Nähtiseltä karannut, sitten menee Nähtinen kumoon ja tuomariston mielestä filmaa ja avittaa tätä Kalpan rikettä. Marko Virtanen on noussut penkin eteen ja odottaa sieltä tuomaria. Juttu tuokio, kapteeni Hytönen kävi jo keskialueella oman tuokionsa tuomareiden kanssa. Nähtinen 2 minuuttia sukeltaminen. Meillä on lähelläkään tilannetta. Tässä on Texier kuvasta oikealla, joka rikkoo Wilson vieressä. Ja Mikko Nuutinen pistetään jäähylle. Joonas Nähtinen 2 minuuttia sukeltaminen. Damigolla kiekko, Leskinen menee takatolpalle, Damigo kärkivipu ja etukulmasta yrittää yllättää ja sitten tulee Jyp rangaistus, Damigo vedetään nurin ja nyt lähtee Damigo jahtaamaan Joonas Nättistä, mutta tuomaristo ehti eteen Damigo, niin kuin huomaatte, käy edelleenkin todella kuumana tästä. Tuleeko muuten ulos ajo? Kyllä, Joonas Nättinen lentää ulos tästä. Se on nopea reagointi, hiikari, kaukokari, 5 plus 20 minuuttinen tulee Jypille tästä. Joonas Nättisen kamppailu päättyy tähän. Onneksi Damigo on kuitenkin kunnossa. Ja katsomme hidastuksena vielä edellisen tilanteen. Se tulee tässä. Damigolla ensin maalinteko paikka. Ja sen jälkeen kyynär päällä. Yleisö täällä reagoi, näkee myöskin tästä kuvakulmasta ehkä paremmin, mutta se on ylöspäin suuntautuva taklaus ja vieläpä kyynär päällä ja päähän se kolahtaa täysin oikea tuomio ulosajo Joonas Nähtiselle. Ja Damigolta käy siellä Tuppurainen ärsyttämässä, katsokaapa Kalpan penkkiä, Jani Tuppurainen on pelaaja, joka käy siellä vähän kyselemässä. Vaikka taklaus ensin suuntautuisikin olkapäähän, niin jos se on ylöspäin suuntautuva taklaus, kolahtaa olkapään jälkeen pelaajan päätä. Kovimpiin maalimääriin. Janne Kolemainen. Ja loisto! Tulee jäähy tästä. Kymer on ottavana osapuolena ja katsotaan minkämoinen rangaistus Jypille. Tästä vihelletään siirretty rangaistuksen aikana. Mennään 6-4 vastaan. Damigo. Damigo saa kyytiä kulmassa. Kolemaisella intoa piisasi tässä kohtaa liikaa. Ja ryntäämisen rangaistus eli 2 tästä Jypille tällä kertaa tulee. Kolehmaisella, jos ryntäämisen rangaistus on, niin Kolehmaisellaan ei nyt aivan hirmuisen kovaa vauhti ollut, koska hän kulmassa pysäytti vauhtinsa ja lähti sen jälkeen päätä pienempää pelaajaa kohti. Kolehmainenkin pitkään selittää, niin myöskin kapteeni Hytönen ja nuijahuudot raikuvat tällä hetkellä. Kolme Jyp-pelaajaa on nyt siinä tuomariston ympäri. 59 sekuntia 2 miehen ylivoimaa tarjolla vierasjoukkueelle. Ottelu ei ole edes puoli välissä. Tässä ottelussa on jaettu jo yli 40 minuuttia rangaistuksia. Peli ei ole siis edes puoli välissä. Tuntuiko jäähy turhalta? Ja tietysti harmittaa niiden pelaajien suhteen, jotka eivät
erikoistilanteita pelaa. Tässä Jypiltäkin kävi muun muassa Rooma ja Turkulainen tämän pitkän tauon aikana perryttelemässä jäällä.